Kesä on tulossa, mikset sä oo ulkona? Mikset sä oo ulkona? Kesä on tulossa, mikset sä oo ulkona? En tykkää pelaa Fortnitea, koska se ei oo enää 100% mun lifea. Mulla on muuttunut elämäntapa, kuuntele intuitio, en tee mitään pahaa. Tiedetään rakkaudesta, en mä tarvii rahaa. Kesä tuli ajoissa, en mä jää himaa makaa. Sleep me. Kesä flow tuli takaisin. Naiset rannalla makasi. Vesi pyssyl splash, kastan takaisin. Ulkona on hyvä sää. Etkö sinä siitä näe? Ulkona